Vedä. No niin, nyt pääsee Narttupuistoon. Narttupuistoon pääsee. Sarve. Oi. Osuuko sarmeja kupoliin? Oi. Niin. Nyt mennään Narttupuistoon. Hyppä. Kato, tuolla sarme siellä. Mitä? Niin, siellä karvanen Narttu. Niin. Ei, kato. No siellä sarme ihan kunnolla. Kyllä, mennään. Niin, se on Narttu siinä, karvanen Narttu. Nyt sarme ihan rauhallisesti otat siitä, niin haistelet. No, ei saa purra. No, ai. Nyt. Oho, niin. Mitä? Kakka tuli. Kakka tuli. No niin, jätetään Narttu siihen. Sitten tulee pikkusarmeja saa kenneli. Niin, marsukenneli. Wyatt. McCloud. Tää. Hey Wyatt Earp. McCloud, mitä? Oli hiljaa puhelin, joku pönttö yrittää soitella tuolla, niin? Mä oon vaan miettinyt. Ai, sä oot miettinyt. Mitä sä oot miettinyt jotain? Tiedätkö, onko sulla... Ei oo totta. Onko se joku uusi uramavan tilalle? Mä kuuntelen kärppänä. Tää narikka on liian pieni meille kahdelle. Aha. Takittu mi? Kuulet kyllä. Takittu mi? Tää narikka on liian pieni meidän kahdella. En muutakaan täällä näe. Siis puhut sä mulle? Kuule hei, tää homma ratkaistaan vaan yhdellä tavalla. No tell me about that. Nouse ylös. M. Y. T. Nyt! Ei tunnu missään. Ei teho, sillä mun lasit. Tota mä tullu ottaneeks huomio. Tiedät sä, tosta on mennyt aika monta pönttöä ohi tän pari päivän aikana. Pitäisikö lopettaa? Lopat jotain muuta. N-Y-T. Täytyy myöntää. Ollaan tasavertaisia. Hitler, rupes vähän pakottaa. Ei tunnu missä. Onks sulla aina kampa? Hienostihan se sujuu. Kyllähän se aina sujuu. Mikäs meiltä ei sujus?
vähän mä oon kyllä kummoksetti. Mä en mitään sanoo mitään selvää noista mittarin viesteistä ja noista... Ihan sama juttu. Aivan kun se on ollut täysin vierassa koneessa. Mä ihan vierellä kielellä lukee. Mikä tää nyt? Minkäs firman kone tää muuten on? Tää on Aeroflotin kone. Oi perkele. Me ollaan otettu kentältä väärä kone. Ja kaikki matkustajat tuolla, ne oli menossa Jaltalle, tietenkin. Ai niin olikin joo. Ja nyt me ollaan Heinolassa. Ja ne meidän matkustajat on nyt siellä Nicaraguassa. No, nyt. Häivytään takavasemmalle, otetaan ihan iisisti, painutaan tuohon tuulen tupaan ottamaan parit juomat. Mulla on visakot täällä, mietitään sitten mitä tehdään. Joo. Otetaan taksi ja etenään näin tähän. Joo. Taksi. Asia! Miskähän nuuskaa? Nimittäin nuuskaa! Terve! Oi paha! Mistä oot oppinut? Ei mitään, opetteli tuossa areenaa edessä. Ajaa! Mitäs se... Kerralla on muuta? Ei mitään, Kerralla tulee pääkaupunki kohta. Ne tulee! I love it. Nimittäin viikonloppuna mä näin, kun Tilli hakkas pari jätkää niin, että oi totta! Aika paha! Sitten iski! Kato, jätkä suojas hyvin! Mä etsä mitä, mä näin, kun Rane hakkas yhden suvan tällä tavalla. No, okei, kärsikin. On valmis tää, aika paha, aika paha! Oi! Jatkaa oppino! Asia! Rane tulis tähän, niin se kärsis! Tulis semmosia osumia, kun on nähny jo, miten ne menee. Täällä on vähän sluide. Arvaa, minä lähetään kohta. No. Ruotsin risteilylle. Asia! Laivalle ei kysytä papereit, saa niin paljon viinaa kuin haluu. 5 markkaa. Mennään heti saunabaariin, okei, eikä siellä ei kysy kuka mitä. Ei kuka! Kata! Hei, Tomahawkit! Mitä, Rane? Pikkulinnat laulaa. Mä kuulin. Te ootte lähes jonnekin niinku tonne merille seilaa. Me lähdetään botskina Sveduihin. Sveduus ei kysytä mitään. Kysyks mä jotain? Kysy vaan. Mä en kysynyt kysy mitään. Svedut kysy jotain. Kysyks mä jotain? Kysy vaan. Ette kuulu mun kysyvän mitään. Mitä kuuluu? Hyvä. Okei. Okay. Hyvä kuuluu. Mut olkaa varovaisin siellä merillä. Kuulitteks te? Mitä mä sanon? Okei. Varovaisin siellä merillä. Tiedätkö niistä jutuit jotain? No mä tiedän vähän niistä. Mun isä, mun faija oli nimittäin lemmelaivan kapu. Eikä ollut. Olihan. Eikä ollut. Okei, tarvii rupea riehuu. Snadi okay. Hyvä. Hän ei huijaa koskaan. Asia. Mäkin troolannut joskus. Mulla oli oma alus, niin me mentiin Brasilia ja Venäjä halki viettiin timotteja. Oliko se tax free shop? Oli. Siellä oli kaikki mahdolliset tax systeemit. Oliko Bernie? Bernie oli. Mikä toi on? Toi uusi? Asia. Mä voin näyttää. Hei, opeteta. Okei. Okay. Asia. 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 Rakasta. Eikö mä oon halunnut sanoa mitään pahaa sanaa, uskoitko kuulta? Mikä tämä on? Hoho, kylläpä ravintolat menee nykyään niin kovin aikaisin kiinni. Juuri kun yhden tuopin sinä kerkesin napsauttaa. Mitähän telkkarista tulee? Ei tule mitään mojovaa elokuvaa, pelkkää lumisadetta pannaan kiinni. Hoho. Onko resepsuunissa? Haluaisin tänne jotkut kivat jatkot. Niin jatkot. Oikein semmonen 4-5 hurjaa sälliä. Kyllä. Huone 733. Kiitos. Mukavaa. Joo, nyt voisikin käydä jo pötkölleen. Huhhuh. Oi. On se hyvä pala.
Terve! Naapurit mä vaan moilasin terve. No mitäs sinä? No mitäs minä? Minä ajattelin vaan mennä tuota talonmiestä vähän katsomaan, mutta se näkyy olevan aivan vainaa. Niin tuota... Ajattelin katsoa, ketäs hemmoja tässä asustaa. No mitäs me tässä asustetaan, niin? Niin, mitä se moilainen haluaa? Se mitä haluaa, kun sehän tässä hauskaa onkin, kun mie en halua yhtään mettää. Olahan nyt vähän hiljempaa kissakin pelkkää. Meillä on tommonen koira. Meillä se... Ei kun kissahan se on. Kissahan se on. No, mitä sä haluat? Eihän me mitään, me haluaa vaan miten hampsunit asustaa. Mitkä? Että kun on vähän semmosia ohkamia, tuota, niin tuolla saunapuurilla katselin, kun tuota, olitte kahdestaan uimassa ja loppu... No mikäs vitu hetero sinä on? Niin. Hetero. Sehän tässä hauskaa onkin, kun me ei ole mikään vetero, kun me on moilane. Mikä? Veteru. Meillä on tullut turpaa ekaa kertoa tässä talossa. Nyt ruppii lähemmän ne huippuhetset, jota täytyy lähteä johonkin toiseen taloon koittelemaan. Nyt opetan hieromisen A:n ja O:n. Jokaisen lajin jälkeen on tärkeää laittaa lihakset rentona. Löysin tämän hampin kadulta, nyt näytän tällä selällä. Laitas niveä. Niveä! Käännä niska ensin. Noin, nyt on jo aivan eri rentous. Niveä! Noin. Ja... Aha! No niin, samalla selitämme nää ihmisille, että miten se lähtee. Ihmisellä on kovia kohtia. On niska. Noin, joka rentout... ei enää, joo. On, huomaa, kokeile, on pehmeä. Aivan eri pehmeys. Niska on tärkeää kääntää se poispäin. Tässä kulkee, mikä tässä on joku kova, tällainen pitkä kova, se täytyy pehmentää. Vähän nimittää ponttia kotistaan. No vähän, vois mennä kato Mimmi tsekkaa, Mimmi tsekkaa. Jotain Mimmi touhua pitäis nyt saada aikaa. Aivan, aivan. Nimittäin viime viikonloppuna oli aika hyvä tjubo. Joo, kyllä, kyllä. Mä kävin nimittäin heti, kävin vähän jutskaa. Mä rupesin leipoa, mä rupesin sekstaa. Mimmi oli ihan ekstaasis, tiiätsä, se pyöri, se pyörätti. No, tuo Finni, nää voi saatsa ketään. Tiiätsä, mitä Mimmi hoidetaan? No. Tälleen. Pidetään röökki tässä. Hei, baby, haluatko lähteä? Mä tunnen Rane. Toimi no, aina! Aina toimi! Rane ei ole mitään näitä touhut, kun meitsi nimittäin vetää. Rane kärsii, kun mä näen. Tulee osumia. Jason! Moi Rane. Mä kuulin. En mä sanonut mitään. Eiks mun koulutus on mennyt yhtään perille? Mikä koulutus? Elämän koulutus! Se on käynnissä nyt koko ajan parhaillaan. Ja mä kuulin teidän noita Mimmi-juttuja. Mä vaan sanon, että ette tiedä vielä mitään. Rakkauden hedelmästä. Osaatko sekstaa? Mikä rakkaus? Asiakas. Et sä tiedä mitä se on vaan? Rakkaus. 10 punnerusta. No molemmat, Jason, jääneseenä punnertaa kanssa. Mä nimittäin yks Mimmi. Älä keskeytä mua, ikinä. Yks Mimmi sano kerran, niinku, mä rakastan sua ja jotain muuta ihmeellistä, niin mä lähdin kävelemään saman tien. Se on asia, ei se oo asia, onks se asia? On se asia. Se on ihan asia, joo. Onks se asia? Ei se oo. Eihän se oo asia. En mä tiedä. Asiaa! Ei mitään lovea. Asiaa! Lovesaks! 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 Asiaa! No näyttää olevan hauskaa. Olisiko hänen ruokaa? Mun hirveen nälkä. Mennä katsomaan. Lähetään bailaan. Poimilmisen rinki. Minä olen Kaido Kuukap ja me olemme Poimilmisen kärpsit. Alustamme Nao harjoitusteka. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kaikki yhdessä koos. Liikuta käsi.
Yks, kaks, köli, myy. Yks, kaks, köli, myy. Lötkistys. Koikyydes koos. Yks, kaks, köli, neli. Yks, kaks, köli, myy. Yks, kaks, köli, myy. Lötkistys. Stop. Nyt koikille mopeditehase töölistele haikla asia. Siin on tyypillinen hirmuseen haikuse jalka. Kummik söö pitäis diskotanssia limaskesta niin, että enää ialki ei saa tanssida suurepäräse eesti Eurovisioni heliloolia hirmus sisälyku taktis. Jupa olen kohal. Parak. Niin jo hästi. Kohtamme jälleen. Kaikki yhdessä koos. Liiku tekee käsi. Yks, kaks, koli, neli. Yks, kaks, keli, neli. Yks, kaks, keli, neli. Lötkistys. On tullut aika, jolloin tuottajat panevat rahansa jäihin. On tullut aika Sakari Kaulaotteen poistua kuvioista. Minulla ei ole enää haastateltavaa, minulla ei ole enää katselijoita. Minulla ei ole enää mitään oljenkortta, mistä pitää kiinni. Mitä tekee yhteiskunta, poliisi? Mitä tekee opetusministeriö? Mitä tekee kulttuuriasiaministeriö? Sakari Kaulaotteen aika on poistua. Miten käy 9-henkisen perheeni? En tiedä. Eläkää rauhallisesti tässä rikosten peittämässä maassa. Muista, minä en ole luonut itse itseäni. Minut loi aika. Yhdeksän tunnin taksilla etsiskelyn jälkeen. Wojciech. The world that boy said had been away. Haven't changed, had much to say. But man, I still think them cats are crazy. They're asking if you're around. Driving all the old men crazy. The boys are back in town. Ihme hoito kitin maailmankaikkeudella heittää rojautit niskaan. Täydellinen. Rojautit. Tulomas on. Mä... Mitään en oo ottanut, en oo ottanut mitään! Häntä vastaan yllättäen on noussut mustaksi. Where is your truck? Down at Dino's bar and grill. The drink will flow and blood will spill. And if the boys wanna fight, you better let them. That you boxed in the corner, blasting out my favorite song.
niin, arvoisat matkustajat täällä. Ensimmäinen lentoperämies perällä. Tuliko sulla se juttu mieleen? Joo. Joo, just se, niin. Mitä Pesonen puhuu. Nyt olemme tulleet Malagasta, lähestymme Kokkolaa. Lentelemme sen jälkeen. Mikä se on niin naurattaa se Kokkolassa, muistatko se ravikilpailussa? Miten paljon piti juoda siellä? Ei, otetaan vielä kerran, ei tässä tule mitään.